Noniin ja morjesta taas. Te olette ihan hirveästi pyytänyt multa uusia Storytime-videoita. No, tässä nyt tulee. Tämän kerran Storytime-pätkässä palataan vuoteen 2011 ja vielä tarkemmin marraskuulle. Hei, stop. Ennen kuin mennään sinne marraskuulle, mä haluan vähän pohjustaa tätä asiaa tässä ensin. Elikkä menin Intiin 2011 tammikuussa ja pääsin Intistä 2012 tammikuussa, eli olin ihan täyden vuoden. Ja musta tehtiin niin kuin vähän pakottamalla väkisin, en olisi halunnut, mutta tehtiin vaunukuski, eli ajoin tollasta vaunua aika paljon, sitten myös tommosta ja sitten vähän muitakin. Eli en ajanut mitään panssarivaunua, vaan tommoista niin kuin viestipasia, esikuntapasia ja sitten joitakin miehistönkuljetusvaunuja kanssa. Ja sitten tähän väliin tämmönen pieni hauska fakta. Tässä on tämmönen esimerkkikuva, miten sä oikeasti näet about sieltä vaunusta, jos sä oot ratissa. Eli näkökenttä on aika rajallinen. Ja sen takia näissä vaunuissa on aina myös vaununjohtaja. Ja mitä vaununjohtaja tekee? No, vaununjohtaja joko on sieltä luukusta ulkona ylhäällä, näkee sieltä hyvin sitten, että ei ole mitään vaaroja edessä ja mihin päin mennään näin. Tai sitten se voi istua siellä myös ihan alhaalla. Ja nyt sinne marraskuulle. Joo, siinä oltiin sitten kesällä välisodat jo sodittu. Ja oltiin jo marraskuussa, itse asiassa oli tosi kylmä. Oli tosi kylmiä iltoja, talvi teki tuloansa ja sitten koko yksikkölle tuli tietoon, että on tulossa tämmönen sotaharjoitus. Eli ne oli vissiin jotain loppusotaa edeltäviä harjoituksia sitten, en nyt muista mitä oli nimeltään, mutta kuitenkin. Ja sitten oli tämmönen tilanne. Mä tosiaan kuuluin ihan normaaliin kuljetusjoukkueeseen vaunumiehenä, mutta panssariaukkilaisilta, eli aliupseereilta, puuttu niitten viestijoukkueen vaunukuski. Tai yhdestä joukkueesta puuttui siis vaunukuski. Kylmästi vaan jouduttiin vetämään pitkää tikkua, että kuka lähtee kuljetusjoukkueesta tonne aukkilaisten mukaan. No totta, Herran Jumala, kävi niin huono tuuri, että minä sen lyhimmän tikun sieltä repäsin ja jouduin sitten lähtemään heidän mukaan tälle leirille. Siis totta kai kaikki lähti leirille, mutta mä lähdin näitten aukkilaisten mukaan. Vissiin vähän rankempi leiri sitten oli. Ja no, muuhan totta kai aika lailla, koska mä en tuntenut niitä niin hyvin, oli vähän awkward ehkä olla siellä, mieluummin totta kai tuttujen kanssa olisin ollut, ja sitten B tosiaan se, että ehkä vähän rankempi leiri. No, ei siinä mikään urputtaminen olisi kyllä auttanut, että se pitää vaan hyväksyä, että no, minä lähden heidän kanssa sitten leirille. No, sitten tää päivä koitti, jo aamusta oli semmonen tosi ankee, harmaa ilma, vähän taisi tulla vettäkin, ja niinku moti ihan nollassa. Ihan nollassa siis, ei olisi voinut vähempää kiinnostaa, mutta pakko oli lähteä. En nyt muista, olisiko ollut 5 päivän leiri vai 4, mutta kuitenkin. Sitten lähdettiin liikkeelle. En nyt sitäkään muista, että kuuluuko siihen näiden aukkilaisten viestiryhmään sitten pari jotain kokelasta, sitten alikersantti, sitten olisi ollut joku viestimies ja sitten niin kuin kuski, eli minä. Voi laittaa vähän väärässä, en pysty muistamaan enää niin kauas, mutta kuitenkin. Eka päivä meni ihan ok, kelistä huolimatta. Saatiin viimein joskus tosi myöhään illalla, oli jo ihan pilkkopimeitä, muista sen, kun laitettiin viestiasemaa sitten pystyyn, niitä mastoja siellä mastoa nostettiin siellä eikä mitään nähnyt, ja Trangien kanssa tein ruokaa siihen ihan pilkkopimeässä, että tämmöiset muistikuvat jäänyt, mutta saatiin viimein asema sinne pystyyn ja telttakin viimein pystyyn, ja no, sit aamu koitti ja aamun varhain tuli tieto, että nyt on pakko tehdä siirtyminen, että nyt aikaa on joku X määrä, olisiko ollut tunti, että nyt on pakko lähteä liikkeelle. Eli kaikki piti purkaa, kaikki mastot alas, laittaa taas vaunu normaaliksi, teltat yms kasaan ja pakata sinne näin. Ja no, sitten naama ihan norsu siinä sitten moti nollassa. Lähdettiin taas liikkeelle ja sitten mentiin semmoisella aika pienelle tielle. Mä muistan, se oli hiekkatie. Itse asiassa toikin vaunu, millä me ajettiin, se painoi 23 000 kiloa. Ja semmoisella kapealla hiekkateillä on yleensä jotkut painorajoitukset. Mä en nyt muista, olisi tuolla mitään rajoitusta, mutta ajomääräyksen mukaan, mikä meillä oltiin annettu, meidän piti ajaa sitä tietä. Semmoinen tosi mutkikas tie, oikeastaan joku metsätie, ei ollut oikeastaan mitään taloja, pelkkää mettää. Joo, ja tuolla ajopätkällä mä olin tosiaan vaunun johtaja, eli mä olin sieltä luukusta ulkona ja kattelin sieltä sitten eteenpäin, että näkyykö mitään. Ja missä päin mennään, että ollaanko liialla tien reunaa vai voiko ajaa keskemmällä ja niin poispäin. Ja sitten vaunu ajoi sitten joku PS-aukkilainen alikersantti. Ja no, alku meni ihan hyvin, vaikka oli tosi mutkikas tie.
Mutta sitten jossain vaiheessa tapahtui jotain aika karmasevaa. Juu, sitä en kyllä pysty muistamaan, että oliko siinä joku 5 vai 60 rajoituksena tiellä, en muista, mutta ajettiin itse 40 ihan turvallisuussyistä. Ja sitten tultiin tämmöiseen surullisen kuuluisaan mutkaan. Eli oli semmoinen mutka, joka kääntyi aika jyrkästi oikealle, ja oli hirveästi puita. Ei nähnyt yhtään, että tulisi kukaan vastaan. Eli totta kai me jarrutettiin johonkin 3-5 varmaan vauhti. Ajettiin eteenpäin, ja totta kai sillä hetkellä sieltä puiden takaa ilmestyy keskellä tietä tulee meitä vastaan henkilöauto. Mitä me tehdään siinä vaiheessa? Mitä me voidaan tehdä? No totta kai mä sieltä johtajan luukusta ylhäältä huudin, että äkkiä sivumpaa. Emme nyt voida sitä päin ajaa, se olisi kuollut siihen, koska 23 tonnia ja sitten vielä se vauhti siihen päälle. Puff, se olisi kuollut se kuski siellä autossa. Meidän oli pakko ajaa niin sivuun kuin mahdollista. No, mitä kävi? Hiekkatie, 23 tonnia massaa. Tien reuna pettää, koko vaunu 35 kilsan vauhdissa pamahtaa sinne ojaan, osuu suoraan kiveen. En nyt muista, oliko keskiakseli vai etuakseli. Menee täysin palasiksi, menee poikki. Ja hyvä, etten mä lähtenyt sieltä luukusta ulos. Mut joo, pamautettiin sinne niinku ojaan ihan täysin. Voitte varmaan kuvitella, miten on siellä takatilassa ne tyypit, kokelaat ja alikersanit miettinyt, kun ne ei ole missään vöissä. Ne vaan istuu siellä, että mitä tapahtuu. Nekin on varmaan lennellyt siellä pitkin seiniä oikeasti. Mutta onneksi kenellekään ei käynyt yhtään mitään. Joo, ja sitten meni pieni hetki ja saatiin yhteys kouluttajiin ja tuli sitten paikalle, katsoa mitä on tapahtunut. Ja ne totesi, että joo, tää oli tässä, että vaunu ei mihinkään liiku, että teidän sotaharjoitus oli tässä, koska vaunu oli ihan paskana, että meillä ei ole mitään hommaa. Että te laitatte nyt teiltä tonne mettään, teette sinne oman leirin, ootte siellä yötä ja tuutte huomenna sitten jollain muulla ehkä vaunukyydellä tai jollain sitten kasarmille, että tää oli tässä. Siis ei ollut meille mitenkään vihaisia, totta kai aina ikävää, että puolustusvoimien niin kuin kalusto menee rikki, mutta valitettavasti lähes joka harjoituksessa käy jotain. Et, niin, no joo. No, oli vaan tyytyväisiä, ettei kellekään käynyt mitään pahasti. Ja sitten sinne pikkutielle tilattiin vielä semmonen aivan nosturi. Mä en niin ymmärrä, miten se pystyy liikkumaan sillä, enää niin pysty käsittämään. Se tosiaan nosti sen 23 000 kiloa painavan vaunun lavetille, joko sitten ajettiin Säkylään takaisin. Ja hei, jos joku nyt on Intissä teistä, ootte kuljetuspuolella ja on näitä jotain sotaharjoituksia, niin olkaa oikeasti hei varuillanne, koska mitä tahansa voi sattua, kun te huomaatte, että ajakaa varovasti oikeasti. Henki on kallis. Mut hei, tämänkertainen storytime oli tässä. Jos tykkäsit, paina sitä tykkää-nappia yläpeukkuun ja tilaa kanava. Me nähdään hei ensi viikon merkeissä. Morjens!